Oikein hyvää perjantaita ja tervetuloa opetusministeri Li Anderssonin ja tiede- ja kulttuuriministeri Petri Honkosen tiedotustilaisuuteen, jonka aiheena on toisen talousarvion panostukset lasten ja nuorten hyvinvointiin. Tämä tilaisuus lähetetään suorana valtioneuvoston YouTube-kanavalla. Tilaisuuden kulku on se, että ensin ministerit pitävät puheenvuorot ja sen jälkeen toimittajilla on mahdollisuus kysymyksiin. Ministeri Andersson, olkaa hyvä. Hyvät median edustajat ja tilaisuuden seuraajat. Tämä on ollut viikko täynnä historiallisia tapahtumia ja Suomessa ollaan paljon käsitelty näitä ulko- ja turvallisuuspolitiikan isoja kysymyksiä. Ja olen varma, että moni ei varmaan edes halua kuulla sanat korona tai epidemia enää tässä vaiheessa. Tilanne ja totuus on kuitenkin se, että tämä koronakriisi ja sen aikana syntyneen oppimisvajeen sekä lasten ja nuorten pahoinvoinnin jälkiä korjataan vielä pitkään. Tämä ongelma on edelleen hyvin merkittävissä määrin läsnä lasten ja nuorten ja koulujen ja oppilaitosten arjessa. Tiedetään, että Suomi on maa, joka elää osaamisesta ja siitä, että jokainen lapsi ja nuori onnistuu kouluttautumaan täyden potentiaalinsa mukaisesti. Ja tästä syystä meillä ei yksinkertaisesti ole varaa olla korjaamatta pandemian aiheuttamaa oppimisvajetta ja hyvinvointivajetta täysmääräisesti. Tehtyjen selvitysten, kyselyiden ja tutkimusten perusteella tiedetään, että tämä koronakriisi kohteli erilaisista taustoista tulevia ja lapsia ja nuoria eri tavalla. Perheiden kyky tukea oppimisessa esimerkiksi etäopetusjaksojen ja pandemian aikana on vaihdellut. Ja tämän vuoksi oppimisvajeen paikkaaminen on myös merkittävä oikeudenmukaisuuskysymys. Olen tämän kevään aikana kiertänyt kouluissa ja oppilaitoksissa ja järjestimme myöskin ministeri Honkosen kanssa äskettäin nuorten hyvinvointia käsittelevän seminaarin, johon me olimme kutsuneet paikan päälle myöskin nuoria ja nuorisojärjestöjen edustajia itse kertomaan meille, minkälaisia panostuksia nyt toivotaan lasten ja nuorten hyvinvointiin ja miten he itse näkevät tämän tilanteen nyt pandemian jälkeen. Viesti niin nuorilta kuin nuorten parissa työskenteleviltä on ollut hyvin selvä. Koronan jälkihoitoa tarvitaan vielä ja lasten ja nuorten hyvinvointiin täytyy panostaa. Tutkimusten mukaan lasten ja nuorten ahdistuneisuus, yksinäisyys ja uupumus ovat lisääntyneet, mikä totta kai haittaa myös koulunkäyntiä ja opiskeluja. Ja tästä syystä on niin tärkeää, että me varmistamme, että hoidamme koronan aiheuttamat jäljet lasten ja nuorten elämässä. Tässä lisätalousarviossa päätimme mittavasta 120 miljoonan euron panostuksesta lasten ja nuorten hyvinvointiin ja oppimisvajeen paikkaamiseen. Tämä on merkittävä taloudellinen panostus koko hallitukselta ja myöskin hallituksen arvovalinta. Me haluamme huolehtia lasten ja nuorten oikeuksista ja lasten ja nuorten hyvinvoinnista. Tuemme lasten ja nuorten oppimista esi- ja perusopetuksessa 58 miljoonalla eurolla. Ammatilliseen koulutukseen suuntaamme 26 miljoonaa euroa ja lukiokoulutukseen 17 miljoonaa euroa. Ministeri Honkonen kertoo pian lisää lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukemiseen kohdistettavista toimista ja lisäksi myös lasten ja nuorten mielenterveyspalveluiden saatavuuden parantamiseen ehdotetaan 5 miljoonan euron määräraha. Näillä varoilla voidaan kouluihin ja oppilaitoksiin palkata esimerkiksi erityisopettajia, resurssiopettajia ja koulunkäynnin ohjaajia varmistamaan, että koronan aiheuttamat negatiiviset vaikutukset saadaan korjatuksi ja jokainen oppilas saa tarvitsemansa tuen. Lukio- ja ammatillisessa koulutuksessa rahoituksella paikataan osaamisvajeita esimerkiksi lisäämällä tukiopetusta, ohjausta ja myös mahdollisuuksia opintojen kertaamiseen. Rahoituksella tuetaan myös keskeyttäneiden ja keskeyttämisvaarassa olevien tietä takaisin koulutukseen. Olen erittäin iloinen voidessani kertoa näistä panostuksista lasten ja nuorten hyvinvointiin ja oppimiseen. Tämä on siis kolmas peräkkäinen tämänkaltainen tukipaketti, mitä pystymme oppilaitoksille ja kouluille antamaan. Näin toimii suomalainen hyvinvointivaltio,
yhteiskuntamme kykenee reagoimaan kriiseihin ja teemme yhdessä kaiken voitavamme, jotta vastoinkäymisten jäljet onnistutaan korjaamaan oikeudenmukaisesti ja täysmittaisesti. Ja seuraavaksi kollega Honkonen kertoo panostuksista nuorisotyöhön sekä lasten ja nuorten harrastamiseen. Kiitoksia ministeri Andersson ja hyvät tiedotusvälineiden edustajat. Lapsista ja nuorista huolehtiminen näiden kriisien keskellä on todellakin ollut tältä hallitukselta arvovalinta, niin kuin ministeri Andersson tässä myös totesi. Tästä syystä sekä tämän lisätalousarvion että tämän infotilaisuutemme painopiste on lapsissa ja nuorissa, ja seuraavaksi esittelen näitä panostuksia. Oman hallinnonalani osalta haluan nostaa kolme uutta asiaa ja yhden aiemmin jo esillä olleen teeman esille. Ensimmäinen on tämä harrastamisen Suomen malli, jolle hallitus on päättänyt myöntää 5 miljoonaa euroa lisää suhteessa aikaisempiin panostuksiin. Tämän mallin idea ja tarkoitus on se, että se mahdollistaa koululaisille yhden maksuttoman ja mieluisan harrastuksen koulupäivän yhteyteen. Tämän mallin, harrastamisen Suomen mallin lähtökohtana on lapsi ja nuori. Harrastustoiminnan tulee innostaa heitä, vastata heidän toiveitaan ja kiinnostuksen kohteitaan sekä antaa tietoja ja taitoja sekä tietysti kavereita, eli luoda sitä yhteisöllisyyttä, joka osaltaan on keskeinen tekijä siinä, että tätä hyvinvointivajetta saadaan paikattua ja lasten ja nuorten hyvinvointia paremmaksi. Koronan jälkioireiden hoidossa tuskin liiaksi voi alleviivata yhdessä tekemisen merkitystä, ja osaltaan tämä Suomen malli edesauttaa myös kotoutumista suomalaiseen yhteiskuntaan. Toinen kokonaisuus on tämä nuorisotyö kouluissa ja oppilaitoksissa. Kouluissa ja oppilaitoksissa tehtävään nuorisotyöhön myönnetään lisäystä 7 miljoonaa euroa, ja tämä on vahvasti nuorisotyön kentältä kummunnut ja esiin noussut toive. Se, että nuorisotyötä jalkautetaan kouluihin ja oppilaitoksiin, sillä pyritään torjumaan yksinäisyyttä ja tarjoamaan tukea sitä eniten tarvitseville. Tämä on myös keino tavoittaa nuorisotyön kautta yhä enemmän nuoria, koska koulu tavoittaa kaikki, niin viemällä nuorisotyötä oppilaitoksiin on mahdollista tavoittaa yhä isompi osa nuorista, jotka tätä tukea ja nuorisotyön ammattilaisten osaamista tarvitsevat omaa elämäänsä. Kolmas kokonaisuus on liikkuva koulu. Ja tämä liikkuva koulu, liikkuva opiskelu ja liikkuva aikuinen ohjelmien toimenpiteisiin myönnetään 2 miljoonaa euroa lisää rahaa. Ja liikkuminen on luonnollisesti hyväksi keholle, mutta myös mielelle, ja aktiivisella liikkumisella on suora yhteys esimerkiksi parempiin oppimistuloksiin. On selvästi osoitettu se, että etenkin niiden heikommin pärjäävien oppilaiden oppimistuloksiin sillä liikunnalla on todella suotuisa vaikutus. Näiden kolmen toimenpiteen lisäksi hallitus haluaa osoittaa tukea eri ikäisille Ukrainasta sotaa pakeneville henkilöille. Ja ministeriön OKM:n puolella tämä tapahtuu muun muassa, kuten kuulimme, varhaiskasvatuksen ja vapaan sivistystyön keinoin. Korkea-asteen osalta tässä talousarviossa suunnataan korkeakoululle 7,5 miljoonaa euroa vieraskielisen koulutuksen lisäämiseen, ja tämä tapahtuu todellakin osana tätä niin sanottua Ukraina-pakettia, jota edeltäjäni ministeri Kurvinen jo aikaisemmin esitteli. Ja tällä tähdätään siihen, että Ukrainasta pakenevilla olisi entistä parempia opiskelu- ja koulutusmahdollisuuksia Suomessa, ja he pääsisivät osaksi suomalaista yhteiskuntaa. Hyvät kuulijat, näillä toimenpiteillä hallitus vastaa aikamme suuriin haasteisiin. Itse uskon lujasti sivistyksen voimaan, ja pidän tavattoman tärkeänä sitä, että näinä vaikeina aikoina voimme tukea nimenomaan lapsia ja nuoria. Se on tulevaisuustyötä mitä suuremmassa määrin. Kiitoksia ministerit, ja nyt on aika kysymyksille. Eli linkin päässä olevat toimittajat saavat puheenvuoron nostamalla kätensä. Olkaa hyvät. Vaikuttaa siltä, että kysymyksiä ei tule, joten kiitämme osallistujia. Tämän tilaisuuden tallenne löytyy Valtioneuvoston YouTube-kanavalta ja kuvia löytyy Valtioneuvoston Flickr-tililtä. Oikein hyvää loppupäivää ja viikonloppua. Kiitos. Kiitos.